No niin, moikka taas ja täällä pelataan Nolla Selutin kanssa. Bandicamin kanssa myös. En tiedä, jos mä en olekaan täällä. Ai et. En. Left. En oo täällä. Sä et näe mua aina. Ei! Näin! Mä vakoilen sun. Älkää ihmetelkö näitä ihme ääniä sitten. No, Älkää todellakaan ihmetelkö. älkää ihmetelkö. Te varmaan näette tosta yläkulmasta, Ai lagaa blogin sisään, miltä tää näyttää. että siinä lukee bandicam.com. Onks tää www? Joo, moi. Mä voin rikkoa. Mä oon. Helpottiko? Äijä lagaa vähän. Ei! Hei, mulla lagaa. Se mulla lagaa. Ei! Sori katsojat, mutta tää nyt vähän lagaa niinku. No kyllä se pärjät. Oi. Moi trofeis. Mä tuun vähän kattele teidän tätä. No ei sitten.